Nyt sitten hyvää huomenta kaikille tähän. Nyt hyvää huomenta. Perjantai ja viikonloppua puskee. Puskee viikonloppua, sieltä se aurinko. Aurinko tulee. Aurinko tulee sieltä ja... Sieltä lähtee, että lähtee tästä näin. On kyllä 5/5. Tunden Energy Drink. On se kyllä 5/5. Joo, mä tein tossa pieniä laskelmia. Että mä en vielä laskenut tähän laskuihin yhteensä vielä sitä. Että jos semmonen kamera mihin saa ton ulkoisen mikin kiinni, maksaa sen, sanotaan nyt 700-800. Sitten siihen vielä 8, se on joku 900, melkein tonni joutuu laittamaan. Se joutuu melkein vähän yli tonnin laittamaan tohon että on se kamera, mihin saa sen ulkoisen mikin kiinni, saako niin kuin, ulkoisen mikin langattomasti tai johdolla kiinni, että siinä on se johtopluki, että siihen saa sen langattoman, ei kun siihen saa mikin kiinni. Niin kyllä siihen tonni joutuu laittaa rahaa. Mut tässä mä katsoin tämmösen, kun Rode Wireless Core 2 langattomat mikrofonijärjestelmä, niin on 309 euroa. Sitten Rodeo Mikki Core 2 mikrofoni. Rode Video Mikki Core 2 mikrofoni 109. Niin kyllä ne maksaa, plus sitten se kamera. Ei 400 saa sellaista, ei tätä settiä saa 400, että sä ostat ton mikin ja plus kameran, niin 400 et tuu saamaan. Ei tuu saamaan 400, kyllä se tonni huutaa, vähän yli tonni huutaa kyllä sen, että sitten ei 400 saa millään. Tämä Lumixi, niin 399, niin et tuu saamaan 399 koko settiä, että sulla on siihen langaton mikki, niin kuin langattomat mikit tai mikrofoni, mikä menee se mikki liitäntään, niin kuin langattomat mikit tai sitten ihan mikki siihen, niin sitä ja koko kamerasysteemi, niin sitä ei et tuu 399 koko settiä, ei saa millään. Kyllä se tonnin huutaa, vähintään se tonni huutaa. Näin se on, näin se nyt vaan menee. Ei sille vaan voi mitään, ne maksaa ne vehkeet, jos halutaan semmoset, mihin saa langattomat mikit kiinni, tai saa langattoman mikin, tai saa mikin siihen kiinni, siihen kameraan kiinni, sitten kameran siihen päälle, mikki, niin kyllä ne maksaa. Ne tulee tonnin, vähän yli tonnin maksaa helposti. Näin se vaan menee. Kyllä siihen saa, kun nää rahaa laittaa kiinni. Näin. Mut ei siitä sen enempää. Nyt mennään. Nyt tätä aamua vaan. Tulipahan sekin nyt luikautettua videolle. No niin. Aika hyvin on ennustettu, kun mä katsoin sen eilen, että tänään pitäisi olla aurinkopäivä. Sillä ettei pilviä paljon missään. Ja on se toteutettu. Mä huomasin tuossa eilen, kun mä otin tuosta puskasta tuossa, ennen kuin mä lähden lenkille, niin huomasin ton, että otin tuosta noita. Hitsi, kun mä en, mitä ne nyt on? Mä en nyt muista sitä, hitto kun ei vaan tule mieleen, mikä se on. Niin on semmonen pusikko, missä on semmoset karvasysteemit, noita pajunkissoja, niin pajunkissoja se oli. Niin otin pajunkissa puskasta kuvan kännykällä, se veti sen aivan tummaksi sen kuvan, siitä tuli tumma kuva, kun mä otin ihan tavallisesti valokuvan siitä, tuli tumma kuva. Sitten kun mä otin tällä digikameralla, niin tuli pehmeä ja hyvä valoinen kuva, eikä vetänyt tummaksi sitä kuvaa, niin tuli just loistava kuva. Näin se nyt menee, mutta ei siitä sen enempää siitäkään asiasta. Joo, sellaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa iloksi muuttuu tääkin päivä. Nyt pitäisi vaan miettiä, että mihin mä laitan
mihin minä laitan 20 kiloa jauhoja, ettei ne pääse matoontumaan. Se pitää käyttää niin hyvin, että se ei pääse matoontumaan se jauho. Koska jauhoon tulee nopeasti matoja, jos ei sitä käytä. Ja mekään nyt leivota, en minäkään leivon niin paljon, että tulisi jauhoja niin paljon, että tulisi, en leivo itse niin paljon, että 20 kiloa jauhaa tulisi käytettyä luikauksella. Mä en leivon muutenkaan yhtään mitään. Mä en pitkään aikaan leiponut mitään sämpylöitä. Ja sitten kun äitille sanoi, niin sekin sanoi, että joo, ei me tulla koko vuodessakaan niin paljon leipomaan, että 20 kiloa jauhoja menisi. Kun ei sekään niin kauheasti leivo sillä niin kauheasti, että jauhoja menisi. Kyllä nyt semmoinen kaupansäkki, joku 2-3 kilon kaupansäkki menee kyllä. Jonkun verran se menee kyllä, mutta ei nyt 20 kiloa jauhoja, niin vaan kautta siinä on sen verran, että se kerkiää pilaantuu, kun ei kerkiä leipoa niin paljon. Ja kun ei leivo, se on se siinä se juttu. Kiitos nyt vaan lahjoittelen, että se on niin iso, se on jostain Tukusta haettu. Kun ei sitä kaupasta saa mitään 20 kiloa semmoista jätesäkkiä, onko se jostain kaupan joku tukku vai mistä on haettu. Mutta ei siitä sen enempää. Mut joo, tästä se lähtee tämä auringollinen viikonloppu käyntiin. Ei tullutkaan mitään, mutta ensi viikolla pitäisi tulla. Vettä oikein runsaasti ja luntakin vielä. Sunnuntaina pitäisi tulla vettä ja luntakin vähän sen. Mutta joo. Mennään tästä sitten tonne sisälle vaan. Mut joo, ei meikäli sillä mitään sen kummempaa, niin katsellaan ja näkyillään taas sitten taas. Kyllä se tästä, näytän sen vielä, tän homman tästä vielä, kun mä saan nämä hommat pois käsistä ja ovet, ikkunat kiinni. Tai oven, tai ton kahvia mä en ole vielä keittänyt, niin menen keittämään kohta kahvia. Sipulia kyllä kuluu sitten aika tai jonkun verran menee sipuliakin. Näin. Niin tämän näytän. Tässä on toi, tossa on toi 20 kilon säkki, vaan kautta sitä on siinä. Sipulia kyllä menee jonkun verran tossa, mutta sipulia menee jonkun verran. Mutta sitten mä näytän vielä yhden jutun jutskaseen. Kun mulla on täällä entuudestaankin sipulia. Enkä oo syöny. Niin en mäkään niin kauheasti sipulia syö, mutta syön nyt jonkun verran. Suomalainen sipulipussi. Huomasin vaan, että mulla on täällä sipulia. Huomasin vaan, että meikäläisellä on sipulia tuolla. Että meikäläisen on sipulia niinku kestävä. Mitä tää? Makkarat hyökki, ei kun kana. Kukko kana makkara, tää on kanaa. Kanaa, ei makkaraa. Se on kanaa. Kana on parempi makkaran muodossa. Kyllä se kunnon kana on hyvää makkaramuodossakin. Ei mitään tavallista porsasta vai mitä se jauho, ei mitään jauhomakkaraa. Mä en jauhosia syö. En syö jauhomakkaroita, minä en jauhosia syö, vaan se pitää olla, siinä pitää olla sitä kanaa. Kanaa, syökää kanaa. Ne, jotka muistaa, oliko se nyt mäkkärin mainoksen, missä se possu tulee. Onko se nyt se porsas? Se on se possu. Niin possu tulee siihen, kun ei on hampparilla ne pari tyyppiä on siinä hampparilla. Sitten se possu tulee siihen ja huutaa, syökää kanaa. Se niinku tulee mainostaa sitä kanan syöntiä. Joku porsas tulee mainostaa sitä, jos muistatte. Ne, jotka tietää näitä hyviä mainoksia.
kun ei nykyään ei enää mainostella näppärästi, niin kuin se toi internetti on pilannut hyvän mainostuksen. Internetti pilas hyvän mainostuksen. Se on täysin pilannut sen. Toi internetti on niin kuin ihan täysin. Se on aivan täysin pilannut ton hyvän mainostuksen. Se on pilannut aivan täysin toi internet. Joo, se pilasi sen aivan täysin, kun internet silloin kun kehitettiin internetti, niin se teki sen, että silloin loppu TV:stäkin noi kaikki hyvät mainoksetkin loppu. Että silloin ei ole tullut hyviä mainoksiakaan, eikä enää mitään muutakaan, niin se internetti sen lopetti. Ja sitten mä en tiedä, lopettiko toi internetti vai lopettiko toi Spotify vai mikä sen lopetti. Sen, että ei artistitkaan ei tee enää mitään hyviä musavideoita, mitä olisi hieno kattoo. Meikäläinen kyllä kattelis kun luikaus niitä. Mutta kun ei tehdä, niin ei tehdä. Mä en tiedä, mikä sen lopetti senkin touhun. Mikä senkin ajo lopettamaan? Onko se musiikin kuuntelu Spotify vai mikä se sen sitten senkin ajo alas? Sen, ettei ole enää kunnon musiikkivideoitakaan enää saatavilla. Kun oli niitä helmiä just. Näin se on. Mut joo, tämmöstä. Kaikki kehittyy ja mennään huonoon suuntaan. Ollaan tietyissä asioissa on menty huonoon suuntaan. Kun meikäläinen kaipaisi kunnon mainoksia, mitä on tehty joskus 90-luvulla, 80-luvulla, niitä mainoshelmiä, niin kaipaisin niitä oikein kunnolla. Niin se olisi hieno, jos MTV3 ja Yle, tai MTV3 saisi tehtyä niistä mainoshelmistä oikein kunnon mainoshelmi DVD, että tehtäisiin DVD, missä olisi kaikki helmet mainokset niin kuin järjestyksessä vuodelta. Tässä on tältä vuodelta mainokset, sitten tulisi seuraavat mainokset ja mainokset DVDlle, niin mä ostaisin luikauksella. Kyllä ostaisin. Ihan varmasti ostaisin heti hyllyä ja kattelisin siihen malliin, että ne voisi ihan soikea. Katselisin niitä mainoksia siihen malliin ja fiilistelisin niitä, että ei mitään rajaa. Mutta kun niitä ei vaan ole, niin niitä ei vaan ole ja that it, ei siitä sen enempää sitten. Täytyy sitten yrittää niitä fiilistellä täältä YouTubesta sen verran, mitä niitä on täällä sitten. On noita mainoksia. Mutta joo, ei meikäläisellä sen kummempaa tähän aamuun sitten, että nyt tää aamu tästä lähtee mukavasti tän Thunder Energy Drinkin. Suosittelen maistamaan ihmeessä Thunder Energy Drink. Maista ja koe hyvä maku. Kyllä tämä Megaforcen voittaa. Kyllä tää Thunder voittaa ton Megaforcen. Tää on vähän niinku, että jos haluaa jotain hyvää, niin ostaa Thunder Energy Drink ja maista. Tää on siitä hyvä. Kyllä tää on. Tää on niin kuin, tää on vitamoitu energiajuoma. Kyllä. Suolaa tässä on 0,16 100 grammaan kohti. Mut joo. Mut tää onkin korkea kofeiinipitoisuus. Korkea kofeiinipitoisuus 30 milligrammaa 100 milliin kohti. Ei suositella lapsille eikä raskaana oleville tai imettäville. Suositellaan käytettäväksi kohtuudella. Käyttösuositus maksimissaan 2 törkkiä vuorokaudessa. Niin ja siini.
patoteenihappo, B6, B12 vitamiini auttavat vähentämään väsymystä ja uupumusta. Suositellaan tasapainoisesta, monipuolisesta ruokavaliosta ja terveestä elämäntavoista. Kyllä, näin se nyt menee. Mut joo, ei se mitään, oikein mukavaa tota. Mukavaa tota aamua kaikille ja laitetaan kamerat lataukseen taas ja katsellaan taas sitten mikä on homman nimi tässä sitten, niin oikein mukavaa tota niin kuin aamua teille kaikille ja kyllähän se tästä mukavasti lähtee. Kiitos kaikille lahjoittaneille ja kaikille kovasti. Kyllä sipulia, mä keksin kyllä sipulista vielä kaikkea, mihin sitä voi käyttää. Ainoastaan mihin sitä nyt menee, niin ne mitä mulla on tuo jääkaapissa, ne täytyy käyttää kans pois. Ja noi sipulit, niin hernekeittoon menee sipulia. Ja sit mä voin sipulia grillatakin, mä voin laittaa sipulia grillaukseen ja tehdä kaikkea sipulista, mutta taas jauhosta, niin siitä ei oikein saa mitään. Sitä pitäisi niin leipoa. Jauho pitäisi leipoa niin kauheasti, että 20 kiloa jauhoja tulisi käytettyä. Oikein kunnolla pitäisi leipoa, että 20 kiloa tulisi jauhoja käytettyä, mutta joo, pitää katsoa sitten, kun ei mullakaan oo tota, mulla ei ole hiivaa. En mä voi tehdä sämpylöitäkään, kun ei ole hiivaakaan. Eikä mitään muutakaan, mutta ei siitä sen kummempaa, niin oikein mukavaa tota, aamua teille kaikille sinne. Ja ei muuta kuin auringollista aamua ja täytyy toivoa sitten, että tota, ettei tota toi, katsotaas nyt nopeasti. Katson nopeasti. Joo, mä katson tosta vieton tosta ja sitten noin ja katson ton noin. Niin tosta ja sit mä laitan tänne. Tänään paistaa aurinko, 16 astetta lämmintä, aurinko paistaa, hei sit tänään oikein, aurinko paistaa tänään oikein mukavasti, oikein. Aurinko paistaa tänään oikein mukavasti paistaa aurinko tänään, mut sitten kun mennään tonne, mistäs mä menen? Lauantainakin paistaa vielä paremmin. 17, sanotaan, että 17 astetta päästään lauantaina lämpötilassa, huhhuh, kun on lämmintä. Mut kun tulee sunnuntai, niin 7-12 vettä, 19-23 vettä, 0-0, sitten 0-4, 0-5, ei kun se oli sunnuntaina. 07-12 vettä, 19-23 vettä, maanantaina 00 vettä, sitten 04-06 vettä, sitten ei tuu vettä. Jos toi pitää paikkansa tiistaina 25. huhtikuuta 01-12 vettä ja loput vettä sitten pikkusen. Mut joo, semmoista. Mut ei mitään. Nyt siitä sateista sen enempää ja vielä haluan katsoa ton, mitä toi ilma, laitetaan tänne sitten, mitä ilmatieteen laitoksen sää on ennustettu. Joo, kyllä sekin aika lailla hyvin on osannut ennustaa, että nyt on aurinkoa
Ja lauantaillekin on hyvin ennustettu aurinkoa.